Mikael Boma, 4-0 tappio Suomen Cupissa HJK edustusjoukkueelle. Millainen matsi oli? No, oli aika vaikea. Aluksi oli aika mylly, mutta lopussa kyllä paranneet. Mites matsiin lähtö, jännittikö? Joo, totta kai. Edori vasta kuitenkin palata, että osaa kentua. Joo, millainen ajatusmaailma sulla oli, kun sä lähdit tähän peliin? Oliko niinku, haluttu joukkueen näkökulmasta vai halusitko vaan näyttää jo henkilökohtaisellakin tasolla, että mitä osaat? Siis totta kai lähetin silleen, että joukkue pelaa hyvin, että se oli niinku tarkoitus. Ja totta kai mä oon puolustaja, että blokkeja halusin ja taklii paljon ja siis sitä kautta on hyvä peli itselläkin. No miten koet, että toi oma peli meni ainakin tosi komeasti blokkasit esimerkiksi Nassimin vedon tossa? Joo, meni ihan hyvin. Et ehkä pallollisesti vielä vähän parantava, mutta mun mielestä ihan hyvin meni. No. Milläs mietteillä jatkoa? Miten teillä jatkuu kakkosen kausi? No meillä on, olisiko Griffki vasta ensi viikolla, niin, tai sunnuntai, niin siihen vaan. Joo, no niin, tsemppii loppukauteen.